Good morning, everybody. Huomenta kaikille. Please have a seat, guys. Istukaa, olkaa hyvä. Have you had a good morning so far? Onko tähän asti ollut hyvä aamu? Girls, have you had a good morning so far? Tytöt, onko ollut hyvä aamu? How about you guys? Entäs pojat? I don't know if that was happy or not. Mä en oikein tiedä, että oliks toi nyt onnellinen vai ei. But now it's time for our country focus. Mutta nyt on maan esittelyn vuoro. Yes, and the country focus of today is Cameroon! Ja tänä vuonna maa on Kamerun tänä aamuna. and I have a very special guest with Ja me. minulla on erityinen vieras kanssamme tänään. Tell us about yourself. Kerro itsestäsi. Hello everyone, I am Nyamko Samuel. I am from Cameroon and I am very thankful for the opportunity to speak about my country and to pray for it. Ja olen Kamerunista ja olen 19-vuotias ja hyvin kiitollinen siitä, että saan olla täällä tänä aamuna. I'm sure that not a lot of us know a lot of Cameroon. So can you explain about Cameroon for us, please? Olen varma siitä, että monet meistä eivät tiedä kovin paljon Kamerunista, niin voisitko kertoa hiukan lisää? The Cameroon is a country of the Central Africa. It has several problems now because of elections, because of many problems. Kamerun on Keski-Afrikassa ja se on sellainen maa, jossa tällä hetkellä on paljon erilaisia ongelmia johtuen vaaleista ja muista asioista. And today in Cameroon, today in Cameroon, the election is a main problem because it happens in October, and the population is very afraid about the risk of civil war. Ja siellä on tulossa vaalit lokakuussa ja väestö, kaikki ihmiset on todella peloissaan sen vuoksi, koska pelätään, että sinne syttyy sisällissota. Wow, they are in risk of a civil war. Eli siellä on riski, että sinne tulee sisällissota. How is the religion split up? Millä tavalla uskonto näyttäytyy Kamerunissa? In Cameroon, there are many religions, but the main is Christian, and the other is Muslim. Traditional faith and someone are non-believer. Suurin ryhmä on kristityt, siellä on myös muslimeja ja paljon tällaisia heimouskontoja. And tell me about the teens. Are they following Jesus? Entä nuoret, seuraavatko he Jeesusta? The teens in Cameroon don't really follow Jesus. They just say, "I am Christian," but they don't practice his faith because of the bad condition of life in Cameroon. Suurin osa nuorista voi kutsua itseään kristityiksi, mutta he eivät todellisuudessa ole, eivätkä elä kristityn elämää, koska elinolosuhteet ovat niin hankalat ja vaikeat. So what would be some prayer requests that you would like us to pray for? Mitä haluaisit, että rukoilemme tänä aamuna? For Cameroon, we can pray firstly for the election that it's going good and that God chose the best candidate who will change the life of the Cameroonians. Ja voimme ensinnäkin rukoilla sitä, että nämä vaalit menisivät hyvin ja oikeudenmukaisesti, että Jumala auttaisi siinä, että oikea henkilö valittaisiin, jotta hän voi parantaa sitten maan elinolosuhteita. Also, we can pray for the evangelization in Cameroon because there are 356 local languages in Cameroon, and so it is really difficult to give the God word to everyone. Ja voidaan myös rukoilla sen puolesta, että koko maa voitaisiin evankelioida, koska siellä on 56 eri aluetta ja on hyvin vaikea päästä jokaiselle näillä alueille evankelioimaan ihmisiä. So let's all now pray that Cameroon won't go into civil war. Joten rukoillaan nyt yhdessä, että Kameruniin ei tulisi sisällissotaa. And for all these different people groups to hear the gospel. Ja myös, että kaikki nämä eri ihmisryhmät ja kieliryhmät voisivat kuulla Jumalasta. And as Samuel is praying, please pray with him. Ja kun Samuel rukoilee, niin rukoilkaa hänen kanssaan. Please. I will pray in French. Rukoilen ranskaksi. Éternel notre Dieu, nous te remercions infiniment pour l'opportunité de pouvoir prier pour notre pays, le Cameroun, Seigneur. Te demandons maintenant de venir et d'agir dans ce pays.
de toucher le cœur des dirigeants actuels afin qu'ils mettent premièrement dans leur vision les besoins de leur population. Également que les élections qui arriveront le 12 octobre se passent sans aucun trouble, que tu choisisses toi-même le candidat qui changera les conditions de vie au Cameroun. Enfin, Seigneur, nous te demandons de toucher le cœur de tes enfants au Cameroun afin que, malgré la difficulté de la vie au Cameroun, ils puissent pratiquer leur foi, venir vers toi et grandir dans leur foi pour que nous puissions tous être réunis dans ton royaume. Seigneur éternel, notre Dieu, nous te demandons de prendre en main le Cameroun, de prendre en main tous tes enfants, d'accélérer l'évangélisation dans ce pays. C'est au nom et pour l'amour de ton Fils, notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ, que nous t'avons prié. Amen. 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 Thank you, everyone. Kiitos. To the angel of the church in Philadelphia, write, these are the words of him who is holy and true, who holds the key of David. What he opens, no one can shut, and what he shuts, no one can open. I know your deeds. See, I have placed before you an open door that no one can shut. I know that you have little strength, yet you have kept my word and have not denied my name. I will make those who are of the synagogue of Satan, who claim to be Jews, though they are not, but are liars. I will make them come and fall down at your feet and acknowledge that I have loved you. Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth. I am coming soon. Hold on to what you have, so that no one will take your crown. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Never again will they leave it. I will write on them the name of my God, and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God. And I will also write on them my new name. Whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. To the angel of the church in Thyatira, write, these are the words of the Son of God, whose eyes are like blazing fire, and whose feet are like burnished bronze. I know your deeds, your love and faith, your service and perseverance, and that you are now doing more than you did at first. Nevertheless, I have this against you. You tolerate that woman Jezebel, who calls herself a prophet. By her teaching, she misleads my servants into sexual immorality and the eating of food sacrificed to idols. I have given her time to repent of her immorality, but she is unwilling. So I will cast her on a bed of suffering, and I will make those who commit adultery with her suffer intensely, unless they repent of her ways. I will strike her children dead. Then all the churches will know that I am he who searches hearts and minds, and I will repay each of you according to your deeds. Now I say to the rest of you in Thyatira, to you who do not hold to her teaching and have not learned Satan's so-called deep secrets, I will not impose any other burden on you except to hold on to what you have until I come. To the one who is victorious and does my will to the end, I will give authority over the nations, that one will rule them with an iron scepter and will dash them to pieces like pottery, just as I have received authority from my Father. I will also give that one the morning star. Whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. Well. No niin. I bet that you guys are all thinking that we are going to go back in time. Mä ajattelin, että te kaikki ajattelette, että nyt me taas tehdään aikamatka menneisyyteen.
You are right and you are wrong. Olette oikeassa ja olette väärässä. Let me explain. Mä selitän. A while ago, the speakers were invited for a meeting Jokin aika sitten meidät puhujat kutsuttiin tilaisuuteen, with the teens advisors. jossa oli nuorten neuvonantajia tai And I asked, Terapeutteja. what can we speakers do a good job of explaining the background of the churches? ja kysyimme heiltä, että miten me voimme tehdä, että voisimme selittää mahdollisimman hyvin kaikki taustat näistä seurakunnista, joista tässä kerrotaan. One of the girls said, do a rap. Ja yksi tytöstä sanoi, että tehkää räppi. I'm not gonna do it, don't worry. En aio räpätä, älkää huolehtiko. It's gonna be way better than that. Siitä tulee paljon parempi. We will have a rap though. Meillä on kyllä räppi, But before we start the rap, mutta ennen kuin me aloitetaan tämä räppi, I would like to explain a few things. mä selitän muutaman asian siitä. Today we're gonna focus on Philadelphia Tänään keskitytään Filadelfian and Thyatira. ja Tyatiran seurakuntiin. It wasn't very easy to be a believer in Philadelphia. Filadelfiassa ei ollut kovin helppo olla uskova, There they worship the emperor, koska siellä palveltiin keisaria, but Christians, they were safe mutta uskovat olivat turvassa, to worship Jesus if they were in the synagogue together with the Jews, jos he palvoivat Jumalaa synagogassa yhdessä juutalaisten kanssa, because the Jews were okay to only honor their own God. koska juutalaisilla oli oikeus palvoa vain omaa Jumalaansa. Pay attention in the rap what will happen. Ja kiinnittäkää huomio siihen, mitä siinä räpissä sanotaan, että mitä tapahtuu. And a synagogue is the place where the Jews worship. Synagoga on siis sellainen paikka, jossa juutalaiset palvoivat Jumalaa. In the rap we will also hear the word pillar, Me myöskin kuulemme siellä pylväistä siinä räpissä. and it's those big columns coming from the bottom to the top in a temple. Ja ne ovat siis sellaisia temppelin suuria pylväitä, jotka menevät ylhäältä alas asti, That will make the temple stand firm. jotka pitävät temppeliä lujasti pystyssä. So that's a symbol for us Christians to stand firm in Christ. Ja se on symboli, esimerkki siitä, että me kristityt seisoisimme lujina uskossa. Then we have something in Thyatira called trade guilds. Ja Tyatirassa oli ammattikiltoja. So we learned even in Ephesus that the marketplace is very important. Me opimme, että Efesuksessa se markkina-alue, tori oli hyvin tärkeä paikka. The same thing in Thyatira. Ihan sama asia Tyatirassa. And so if you had a job, a trade, Jos sinulla oli jokin ammatti siellä, every trade was part of a trade guild. jokainen ammatti kuului ammattikiltaan. They were in charge of your specific trade. Ja kilta piti huolta siitä sinun ammattikunnastasi ja niistä asioista, jotka siihen liittyivät. To make sure that everybody followed the laws that they have decided on. He varmistivat, että jokainen noudatti niitä lakeja, jotka oli laadittu juuri sitä ammattikuntaa varten. But if you didn't follow the trade guild's rules, Mutta jos et noudattanut ammattikillan niitä ohjeita ja sääntöjä, you were out. niin sut heitettiin pihalle. The last thing I want to point out Viimeinen asia, jonka haluan vielä kertoa teille. is in Thyatira they believed in many different gods. Tyatirassa uskottiin moniin eri jumaliin. And one of the most famous ones was Apollo, the sun god. Ja yksi suosituimmista oli Apollo, auringon jumala. And people were worshiping him everywhere. Ja ihmiset palvoivat häntä kaikkialla. So listen carefully in the rap what happens when the Christians don't follow him. Joten kuunnelkaa tarkasti, mitä tapahtuu, kun kristityt eivät seuranneet Apolloa. So give it up. Let's listen to the rap, Hei, guys. kuunnellaan räppiä. Listen up, teens, I want to tell you about a church called Philadelphia.
It wasn't easy, it was hard. To be a believer, you had to be on guard. The Christians had been part of the synagogue, but now they were treated worse than a dog. The door to the congregation was slammed shut. Believers from community were straight up cut. Everywhere in society, doors were locked for those who with Jesus faithfully walked. But those who conquer will stand firm, and those who conquer, God will confirm. The one who conquers will stay firm. The one who conquers, God will confirm. The door will be open, He has the key. The one who conquers will be set free. With no more protection from the Jews, they couldn't even choose their own views. They had to hail Caesar as their Lord, or face the death that came by sword. Listen up, teens, here's the key. Sticking with Jesus still sets you free. He's got the key of David, it's true. The key to salvation just for you. Have you seen a pillar? Maybe in Greece. It's a strong, stable column in one piece. Christians who stay secure in Christ are like pillars in the temple, strong in price. So when you face trouble, when you face woe, and only closed doors are all you know, stay firm like the Philly believers. God sees them as the real achievers. The key of David is in His hand, and doors to Him forever stand. The one who conquers will stay firm. The one who conquers, God will confirm. The door will be open, He has the key. The one who conquers will be set free. Only God can help you stay firm. He will help you conquer. God will confirm. The Phillies weren't the only ones in trouble. Other believers had their lives in rubble. Thyatira, the city of Apollo's fame. Everyone there had to honor his name. To Apollo they said, you must be afraid, or else you'll be banned from the deals they made. The trade guilds warned, if you don't bow down, you're out of the market, cast out of town, kicked out of their work. The metal trade, no wealth, no gold, no fortune made. Our Thyatiran believers faced mockery, cut off, pushed out of their society. But Jesus told those metal workers, look higher. He said His eyes burn with holy fire, and His feet shine like burnished bronze, just like the vision given to John's. The path to victory is patient endurance, to hold your ground with holy assurance. The one who conquers will stay firm. The one who conquers will stay firm. The one who conquers, God will confirm. The door will be open, He Totuus on, We have to learn meidän pitää oppia olemaan kestäviä, to get to where we want to go, jotta pääsemme sinne, mihin haluamme mennä, to hold fast. että pidämme kiinni. It is so easy to eat a box of chocolate On niin helppo syödä laatikollinen suklaata rather than going for a run, kuin mennä lenkille. even though I want to be fit and happy and healthy. Vaikka mä haluan olla tikissä ja haluan olla onnellinen ja terve. It is so easy to kind of end up doom scrolling a little bit, On helppo vähän rullata. even though I could read my Bible Vaikka voisi lukea raamattua, niin because I want to know Jesus. koska haluan tuntea Jeesuksen. Do you guys recognize this? Tunnistatteko mitään tästä? It is so, I do too. No minä kyllä tunnistan. You do too? Kyllä, minäkin tunnistan. So it's easy to do what we feel like in the moment Joten on helppo toimia sillä tavalla tunteen pohjalta juuri nyt. rather than to focus on where we want to go. Sen sijaan, että me siihen, mihin haluamme päästä. We live in a quick fix world Me elämme tässä maailman kontekstissa, where TikTok or Snapchat says 3 steps to. TikTok ja Snap sanoo, että 3 askelta johonkin. You just have to do this and that and you'll get there. Tehdään tämä ja tuo, niin sitten päästään tuonne.
but when we really want something important, Mutta jos me haluamme jotakin todella tärkeää, I'm sorry, but it takes hard work. anteeksi vaan, mutta siihen tarvitaan kova työtä. And we have to endure through discomfort. Ja meidän täytyy olla kestäviä sen epämukavuuden keskellä. But like the Philadelphians and the people from Thyatira, Niin kuin filadelfialaiset ja työtiran ihmiset, we do it by remembering me tehdään se muistamalla, that Jesus, että Jeesus He's with us on kanssamme every jokaisena, step jokaisella askeleella of the way. tässä matkalla. We love to celebrate the big moments, right? Me halutaan juhlia isoja hetkiä, eikö vaan? There's something about seeing an Olympic athlete on the podium Vähän at sitä, stage 1. kun me nähdään se olympiavoittaja siellä palkintopallilla, Someone scoring the game-winning goal. tai kun saadaan se pelin voittava maali. We love to celebrate victories. Me rakastetaan se, että me voidaan juhlia voittoja. But ask any athlete, Mutta kysy keltä hyvänsä ammattiurheilijalta. the only way to get there Ainoa tapa, millä he pääsee sinne, is the early morning trainings. on se, että ne nousee aamulla treenaamaan. Training in the rain, Reenaa sateessa, in the snow, lumessa, sacrificing parties, ja ne uhraa sen, että me bileisiin. not having that glamorous life that we think it is to be an athlete. Niillä ei ole semmoista glamour-huippuelämää, mitä me kuvitellaan. Any Olympian who's ever made it to the podium, Kuka hyvänsä olympiavoittaja, joka on päässyt sinne palkintokorokkeelle asti, they've been training for weeks, months, years, and even decades. ne on treenanneet viikkoja, kuukausia, vuosia, jopa vuosikymmeniä päästäkseen sinne. And they keep on training with a goal. Ja he harjoittelevat ja niillä on se päämäärä koko ajan mielessä. They keep on training with a hope that one day when Ja ne harjoittelee ja niillä on se toivo, että jonain päivänä mä voitan. and I don't know where you are in your life, Ja mä en tiedä, missä sä oot juuri tällä hetkellä sun elämässä. but I think we all have that waiting in us. Mutta meillä kaikilla on se odotus meissä. Something isn't the way we were hoping. Kaikki ei ole niin kuin mitä me toivotaan meidän elämälle. Maybe it's problems in your family or it's health problems. Anything that you're longing to see be different. Ehkä ongelmia perheessä, ehkä terveyshaasteita, jotakin mitä me toivotaan ja halutaan. You could be struggling in school or hoping to get into the right education. Ehkä sulla on vaikeaa koulussa tai sä toivot, että sä pääsisit oikeaan oppilaitokseen. You might be waiting for the love of your life. Ehkä odotat, että löydät elämäsi rakkauden. We're all waiting for something. Me kaikki odotetaan jotain. The Bible says something about waiting. Raamattu sanoo meille jotakin odottamisesta. The Bible says that waiting is not a passive activity. Raamattu kertoo meille, että odottaminen ei ole passiivista. In Isaiah 40:31, Jesaja 40:31 it says, "Those who wait on the Lord will renew their strength." sanoo, että ne, jotka Herraa odottavat, saavat uuden voiman. It means that God will be in the waiting with us. Se tarkoittaa sitä, että Jumala on meidän kanssamme, kun me odotamme. It means that we can keep on showing up, Tarkoittaa sitä, että me pidetään kiinni siitä, että me olemme paikalla. walking the journey, Että me kuljemme sen matkan. going with each other. Menemme toistemme kanssa. But it also means Mutta se myös tarkoittaa sitä, that we have to change our mindset että meidän täytyy muuttaa meidän ajattelua. and not only celebrate the victories. Eikä pelkästään juhlia niitä voittoisia hetkiä. Can we be the small groups Voidaanko me olla pienryhmissä, that celebrates the hard work, jotka myös juhlii sitä kovaa työtä, mitä tehdään. that cheers people on when they need that, Jotka hurraa ihmisiä, kannustaa eteenpäin silloin, kun tarvitaan sitä kannustusta. to encourage each other? Jossa me rohkaistaan toisiamme. To the 7 churches in Revelation, Ja ilmestyskirjassa nämä 7 seurakuntaa, Jesus also asked them to hold fast Jeesus pyysi heitä pitämään kiinni in the hard times. vaikeina aikoina. And when we do that, Ja kun teemme niin, that's when Jesus meets us. silloin Jeesus kohtaa meidät. And that is when Jesus starts to shape us. Ja silloin Jeesus alkaa muovata meitä. So to hold fast Joten kiinni pitäminen
We have to learn to endure discomfort in the moment. Meidän pitää olla kestäväisiä siinä epämukavuusalueella. And we have to learn to wait well. Ja meidän pitää oppia odottamaan hyvin. I don't know about you, when I set a goal, En tiedä teistä, mutta kun minä asetan tavoitteen, it could be running 5 kilometers, ehkä se, että mä juoksen 5 kilsaa, because I'm never running a marathon. koska mä en ole koskaan juossut maratonia. It could be reading the Bible in a year. Ehkä se, että luen Raamatun vuodessa. It could be going through school or education. Ehkä se, että mä menen kouluun ja päätän mun opiskelut. We often try to master all the energy we need Me yritetään saada kaikki se energia yhtä aikaa, mikä me tarvitaan. to get all the way to the goal. Niin, että päästään sinne päämäärään asti. And we get overwhelmed by all we have to do. Ja sitten me ollaan ihan niin kuin kaiken sen alla, mitä meidän pitäisi tehdä. Se on ylitsepääsemätöntä, To get there. että pääsisimme sinne tavoitteeseen. But holding fast Mutta- is about your everyday, ordinary life. Mutta se kiinni pitäminen tarkoittaa jokapäiväistä ihan arkea. It's about all the little small choices you make from you wake up in the morning Ne on ne kaikki pienet päätökset ja valinnat, mitkä teemme siitä asti, kun heräämme aamulla. Do I brush my teeth or don't I? Pesenkö hampaat? Mä tarviin sitä. Do I take a shower today or not? Käykö mä tänään suihkussa tai en? All the way to the end of the day. Sinne ihan päivän loppuun asti. All of you in here have thousands of choices every day. Te kaikki teette tuhansia päätöksiä päivän aikana. And holding fast Ja se, että pidetään kiinni, means aligning those choices to where you want to go. tarkoittaa, että ne kaikki päätökset on linjassa sen kanssa, mihin te haluatte päästä. And every single little choice Ja joka ikinen pieni valinta counts. on sellainen, mikä merkitsee jotain. I know it doesn't feel so fancy. Se ei ehkä kuulosta kauhean semmoiselta huipulta ja hienolta, It's not spectacular, eikä se ole mitään valtaisaa, but it is where you live your life. mutta se on sitä, missä sä elät sitä arkeasi. Right now we're going to watch a video Ja just nyt katsotaan yksi video, about how we hold fast mikä näyttää meille sitä yhtä tapaa, miten me pidetään kiinni together as small groups. pienryhmissä. Hi, my name is Juan Luis. Hello, my name is David. And my name is Isaac. Hi, I'm Linda. I'm Nina Maria. And I'm Iris. We are from España! And we are from Netherlands! We met 4 years ago. Every year we sign up with the same group and the same coach. So that also really helps that you just know the people in your small groups. We meet a few times per year, but we also call each other and do Bible studies together. So Some of us meet in our everyday life. For example, with Isaac, we live close and near to each other, so we can meet and have time together, also talking about ourselves and about our lives and also about Jesus. I don't have a lot of Christian friends, and whenever I feel the need to talk about Jesus or just be encouraged, I can just call some of us, and that gives me strength for the rest of the week. So I had a big test week coming up, and I had a lot of stress about it, and I didn't know how to plan my things. So I called our coach, and she helped me. For me, this past year has been pretty hard because I have to learn a lot of things by experiences that maybe hurt me or hurt others. And having David and some other friends, having him close to me, helped me that I say, okay, he's been in my small group this past Teen Street, and he saw my struggles, and now I can easily go talk to him and maybe tell him, remember when we were in Teen Street and I was thinking about this thing and how this thing has affected me? Could you help me in some way? And he's been a great help for me and also some other friends. If you struggle with some things, you just know there are some people to talk with and you can just call. This is my first time here in Teen Street, and I meet these brothers in Christ here, and it's amazing to have these people. I love them. Yeah, all of them. The Bible studies we do together really encouraged me to afterwards just pick up my Bible and live with Christ again. So that really encouraged me. I really believe that Christians, we need fellowship and we need friends that can help us grow. So thank you guys for listening.
and we'll see each other around. Adios! Guys, I have two friends up here with me. Mulla on täällä pari kaveria. Guys. Moro kaverit, moi. This is Mateus Tässä on Mateus and Senja Yes. from the Wave UK. Senja, he ovat Isosta Britanniasta. Maybe you have seen their faces before on the podcast. Ehkä olette nähnyt siellä podcastissa heidän On naamansa. Real. Perustuu kristillisiin arvoihin. Because we believe that the message is worth sharing not just in person but also online. Koska me uskotaan siihen, että sanoma Jeesuksesta pitää kertoa ei pelkästään kasvokkain, mutta myöskin siellä somessa. And so to an audience of just over 1 million people, we make different types of content. Meillä on tällä hetkellä 1 miljoona seuraajaa ja me tehdään erilaista sisältöä heille. We make Bible studies, we have interviews with cool people. Meillä on raamattu, niin kuin pienryhmiä, jossa tutkitaan raamattua ja sitten me tehdään muuta sisältöä kuulien tyyppien kanssa. Come on. Thank you, translator. Kiitos tulkille. We go on the streets and we ask questions to mostly non-Christians about their faith. Ja me mennään kaduille ja me tehdään kyselyjä ihmisille, jotka suurimmaksi osaksi ei ole uskossa. Me kysytään heiltä, mihin he uskoo. But all of this because we believe in the message of Jesus and we want to be active in that. Mutta me teemme tämän kaiken sen vuoksi, että me halutaan olla aktiivisia siinä, mihin Jeesus on kutsunut meidät. Amazing. How amazing is that, guys? First say that rejection is difficult, but it is going to happen. Mä ensin haluan sanoa sen, että se, että meidät torjutaan, on tosi vaikeaa aina, mutta on ihan tosiasia, että sitä tapahtuu. But in the Bible, Jesus says, in this world you will face trouble. Mutta Jeesus sanoi Raamatussa, että tässä maailmassa te kohtaatte vaikeuksia. But take heart because I've overcome the world. Mutta olkaa rohkeita, koska minä olen voittanut maailman. And so we remember that when we go onto the streets, that rejection will happen, but Jesus is with us. Mutta kun me menemme kaduille, niin me muistamme sen, että meidät torjutaan, mutta tiedämme myös, että Jeesus on kanssamme. I remember one time we were on the streets around Christmas. Muistan erään kerran, kun oltiin kaduilla ja oli joulun aika. And we were filming like an outdoor podcast, very cool. Ja me tehtiin tämmöistä ulkona kuvattavaa podcastia. And no one wanted to talk to us. It was actually really humbling. Ja koska oli semmoinen vähän kylmä keli ja näin, niin kukaan ei halunnut puhua meidän kanssa ja se oli tosi nöyryyttävää. But we remembered why we were there because we wanted somebody, even if it was just one person, to hear about Jesus. Mutta me oltiin siellä sen vuoksi, että me haluttiin, että me tavataan edes yksi ihminen, joka haluaa kuulla Jeesuksesta. And so one girl, she was going on a run and she stopped and came up to us. Ja sitten siellä oli yksi tyttö, joka oli lenkillä ja sitten hän pysähtyi ja tuli meidän tykö. And she was like, what are you doing? Ja kysyi meiltä, että mitä te täällä niinku hommaatte. And so we told her we're filming for our YouTube channel. Hey, let's have a conversation. Ja me sanottiin, että me filmataan YouTube-kanavalle, että voitko tulla keskustelemaan meidän kanssa. And so I gave her a prophetic word that I felt like was for her from God. Joten mä sanoin hänelle muutamia profeetallisia sanoja, jotka mä tunsin, että Jumala halusi hänelle niin kuin sanoa. And she started crying. Ja sitten hän alkoi itkeä. And she said, wow, I just moved to London. Ja hän sanoi, että vau, että mä oon just muuttanut Lontooseen. And I've been looking for a sign from God to go home. Ja mä oon just odottanut jotain erkkiä Jumalalta siitä, että pitääkö mun mennä kotiin. She felt like she couldn't feel that God was with her.
hänellä oli sellainen tunne, että Jumala ei ole enää hänen kanssaan. But after that conversation, she realized that he was. Mutta tämän keskustelun jälkeen hän tajusi, että Jumala on mun kanssa. And so she got planted in a church and found community. Joten hän löysi paikallisen seurakunnan ja sai sieltä sen oman yhteisön. And that just encourages me that every single time you go on the streets, like Jesus is with you and he wants to use you. Ja tämä rohkaisee mua siinä, että joka kerta kun me mennään kadulle, niin Jeesus on mun kanssa ja Jeesus haluaa käyttää mua. So yeah, go on the streets. Eikä menkää kaduille. Amazing. Thank you so much. And you guys are gonna join Kiitos paljon ja te tuutte the outreach today. mukaan sinne outreachin tänään. Amazing. And we have Ludvig from Denmark with us. Ja sitten täällä on Tanskasta kaveri. Yeah. Where are all the Danes in here? Where's the Danes? Where are the Danes? Missä on tanskalaiset? And he will be praying for you guys. But I think we all should stand up. Ja nyt rukoillaan ja noustaan ylös. If you feel comfortable, you can reach out your hands towards them. Voit And myös together, ojentaa kätesi heitä kohti, jos pray and se bless tuntuu them. mukavalta tai luontevalta. Dear God, I just thank you so much for the Way UK, and I thank you so much for the work that they are doing in your name. I thank you for the people who are saved or moved closer to you in their relationship. I thank you that the Way UK is part of this movement we see among young people. And I just pray that we will see waves of young people getting to know you and praise your name. And I just bless the presenters and everyone in the team, where you give them wisdom and love that they can share with people around the world. And I just hope that they can be in this movement that we see, which Teen Street is also a part of. I thank you so much for that and for all of the young people that they reach. Amen. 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 So guys, if you want to join outreach today, they will be going out with you. Jos haluatte mennä outreachille, niin nämä tyypit tulee teidän kanssa sinne. All right. No niin. Give it up for the way. Come on, Annetaan one more käsi time. tälle organisaatiolle. You have to go and follow them on Instagram, TikTok, Seuratkaa heitä Instassa ja TikTokissa. MySpace. Is that the thing? Tai MySpaceissa. All right. Ehkä That's se on just for the old people. Ehkä se on vaan vanhoille right, all ihmisille right. se MySpace. Were guys good? Onko kaikki hyvin? Nice. Kiva. All right. So Niin. before we end today's session, Ennen kuin me lopetetaan tämän aamun tämä tilaisuus, we've been talking about holding fast, me ollaan puhuttu siitä, miten pidetään kiinni, holding on. miten me ollaan kestäviä. But how does that look like? Mutta miltä se näyttää? In Matthew 24:25, Matteus 24 ja 25. Jesus says, Jeesus sanoo, "See, I've told you ahead of time." tämän minä olen teille nyt ennalta ilmoittanut. So Jesus is preparing us. Eli Jeesus valmistelee meitä. He's asking us to be ready. Hän pyytää, että me olemme valmiina. Meistä teistä Are in a season of pressure. olette semmoisessa tilanteessa, että teillä on kovasti paineita. Maybe not like in the rap song. Ei sellaisia niin kuin tuossa räpissä oli. You're not getting kicked out of the synagogue. Ei teitä heitetä ulos synagogasta, Or you have to bow to Caesar. eikä teidän täydy kumartaa keisaria. But maybe you're feeling the squeeze though. Mutta ehkä sä tunnet, että sulla on paineita ja joku painostaa sinua. Maybe you're the only Christian in your class, Ehkä sä oot sun luokassa ainoa uskova, at your work, ehkä työpaikalla, and you're feeling the pressure. ja sä tunnet sen painostuksen. Or maybe you're waiting for God, Tai ehkä sä odotat Jumalaa, but it just seems like he's silent. mutta näyttää siltä, että hän on vaan hiljaa. So what do you do? Mitä sä teet? What do we do? Mitä me tehdään? We hold fast. Me pidetään kiinni. Jesus tells his church to hold fast. Jeesus sanoo seurakunnalle, että pitäkää kiinni, olkaa kestäviä. He doesn't say be perfect. Hän ei sano, että olkaa täydellisiä. He doesn't say you have to have all the answers. Hän ei sano, että teillä pitää olla kaikki vastaukset. He doesn't say that you don't have to feel the pressure. Hän ei sano, että teillä ei pidä olla sitä tunnetta, että teitä painostetaan. He's asking us to hold
on. vaan hän käskee meitä olemaan kestäviä. And the thing is, holding on, holding fast, Ja se, että me ollaan kestäviä ja pidetään kiinni, you don't have to do that alone. sitä ei tarvitse tehdä yksin. Again, what we talked about yesterday, Se, mitä me puhuttiin eilen, what we've talked about all week, mistä ollaan puhuttu koko viikko, you need your crew. sä tarvitsen porukan You ympärillesi. need your small group. Tarvitset pienryhmäsi, Stay together. että pysytte yhdessä. Jesus told the churches Ja Jeesus sanoi tämän seurakunnille, to hold on, to että hold pitäkää fast. kiinni, olkaa kestäviä. And churches is more than one person. Ja seurakunnat on enemmän kuin yksi henkilö. So you need your crew. Tarvitset sen sun ryhmäsi. You need people around you. Tarvitset ihmisiä You need ympärillesi. to be honest Sun täytyy olla rehellinen so you can heal together. niin, että voitte parantua yhdessä. So keep trusting, Eli luota, keep showing up, ole paikalla, keep obeying. tottele. It's not about a hype, Se ei tarkoita hypetystä, it's about endurance. vaan kestäväisyyttä. Yes, real persecution exists. Kyllä, todellinen vaino on totta. In Throne Room tonight, or Ja, later tonight, ja myöhemmin tänä iltana we're going to hear from Open Doors me kuullaan Open Doors. that are going to share about brothers and sisters Työntekijät kertoo meille velistä ja sisarista, that experience persecution and suffering. jotka ovat kokeneet vainoa ja kärsimystä, That's hard for a lot of us to even imagine. joka on niin vaikea ja kova, että meidän on vaikea ymmärtää sitä. So I don't want to belittle that, Ja mä en halua yhtään väheksyä sitä. but I don't want to minimize the quiet battles that maybe a lot of us are going through. Mutta en myöskään halua väheksyä niitä hiljaisia taisteluita, joita meillä monilla on. The daily choice of staying faithful Niitä päivittäisiä valintoja siinä, että pysymme uskollisina. in a world that constantly tries to get our attention away from Jesus. Maailmassa, joka koko ajan yrittää saada meidän huomion pois Jeesuksesta. All right, so instead of chasing the next spiritual high, Joten sen sijaan, että sä yrität saada sen seuraavan hengellisen hypetyksen, let this generation be known for its perseverance. olkoon tämä sukupolvi tunnettu siitä, että he ovat kestäviä. So don't run from fear, Älä juokse pelossa. run towards Jesus. Juokse kohti Jeesusta. Come on. Älä Amen. pelkoa. Amen. Amen. So hold fast. Joten pidä Stay kiinni. connected with your small group. Pidä yhteyttä pienryhmäsi kanssa. Amen. Otetaan tämä asia vakavasti, otetaan tämä varteen. So sometimes holding on, Se, että olemme kestäviä it's not easy. ja pidämme kiinni, ei ole helppoa. And it's not convenient, Se ei ole mukavaa, but it is important. mutta se on tärkeää. And you don't need to do everything right. Ja kaikkea ei tarvitse tehdä oikein, Just keep your focus on Jesus. kun vaan pidämme meidän keskittymisen Jeesuksessa. He has the keys. Hänellä on avaimet, He has the answers. hänellä on vastaukset. And he is actually, when we realize that we're holding on to him, Ja kun me ymmärrämme, että me pidämme kiinni hänestä, we'll see me näemme, that he is holding on to us. että hän pitää kiinni meistä. And no matter what the world can throw at you, Ja huolimatta siitä, mitä maailma heittää sun eteen, being in Jesus' hand se, että me pidetään kiinni Jeesuksen kädestä, is the safest and the best place you can be. on turvallisin ja paras paikka, missä voit olla. Amen. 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 All right. No niin. When we're talking about holding fast, Kun holding me on, puhumme siitä, että pidämme kiinni, olemme kestäviä, it's very much connected to the theme that we had yesterday. se liittyy siihen teemaan, mikä meillä oli eilen. All the themes are connected, Kaikki nämä eri päivien teemat liittyvät toisiinsa, but these two go hand in hand. mutta nämä kaksi kulkevat käsi kädessä. Yesterday we talked about repentance. Eilen puhuttiin katumisesta, synnintunnosta. What does it mean to repent? Mitä tarkoittaa, että me tulemme What does it kääntymykseen? look like? Miltä se näyttää?
And what we talked about, Ja se, mistä me keskustelimme, that repentance is not a bad word. että synnin tunto ja katumus eivät ole huonoja sanoja. It's not about shame, Siinä ei ole kyse häpeästä, condemnation. tuomitsemisesta. It's about love. Siinä on kyse rakkaudesta. It's about freedom. Siinä on kyse vapaudesta. So repenting, Joten synnin tunto, katumus, is turning from bondage, something that has a grip on our life, tarkoittaa, että me käännymme jostain sellaista, joka sitoo meitä towards Jesus, Jeesuksen puoleen, that has all the freedom and the love that we need. jolla on kaikki se vapaus ja kaikki se rakkaus, mitä me tarvitsemme. So from bondage, Joten sieltä orjuudesta, sitomisesta to freedom. pääsemme vapauteen. That's repentance. Sitä on katumus ja kääntymys. Changing. Muutosta. Getting our eyes fixed on Jesus. Muutosta, että me luomme katseemme Jeesukseen. So not fear, Ei pelkoa, but Jesus. vaan Jeesukseen. Amen. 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 The thing is, Ja se juttu in our memory verse for today, tämän päivän muistojakeessa, and what we heard from stage, joka me jo kuultiin, what you're going to read about in your small group times, josta luetaan siellä pienryhmäaikana, we're going to see that Jesus has given us a crown. me nähdään, että Jeesus antaa meille kruunun. And it's hard to receive, to hold on to something Ja vaikea ottaa vastaan ja pitää jostakin kiinni when our hands are tight. silloin, kun meidän kädet on sidottuja. That's why Jesus invites us in to repent, Sen takia Jeesus kutsuu meitä kääntymään, so we can free those hands että voimme vapauttaa and kädet receive what He has. ja ottaa vastaan sen, mitä hänellä on meille antaa. So we're going to take a moment now, Joten nyt pieni hetki and I'm going to ask you 2 questions. ja kysyn teiltä 2 kysymystä. And we're going to let the Holy Spirit talk to us. Ja annetaan Pyhän Hengen puhua meille. I'm just going to use this minute just in absolute silence. Ja käytetään tämä hetki täydellisessä hiljaisuudessa. Open our hearts Avataan sydämemme and ask this question. ja kysytään itseltämme tämä kysymys. Jesus, Jeesus, is there something in my life onko elämässäni jotakin, that I need to repent josta from? minun pitää kääntyä pois? Is there something in my life Onko that I need to repent from? Onko elämässäni jotakin sellaista, josta minun pitää tehdä katumusta? Question number 2. Ja toinen kysymys. Jesus, Jeesus, what are you telling me to hold on to? mistä sanot minulle, että pidä kiinni tästä? Mistä minun pitää pitää kiinni? Let's take a minute. Holy Spirit, Pyhä Henki, we thank you kiitämme sinua, that your arms are wide open, että käsivartesi ovat avoinna, that your love never fails us, että rakkautesi ei koskaan petä meitä and it always invites us. ja että se aina kutsuu meidät takaisin. We thank you. Me kiitämme sinua. Amen. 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 You guys are awesome. Te olette mahtavia. Amazing. World changers. Ihmeellistä. Maailma muuttuu. You believe that? Uskotteko sen? Come on. Let's do Amen. it. Tehdään se. Before you go out today, Ennen kuin lähdette täältä tänään, minute, ihan minuutin you'll päästä, receive this giant crown. kaikki saa tämmöisen mahtavan kokoisen kruunun. I don't know. I can't keep it there. Sorry. Ei se taida pysyä tuolla. But let this crown be a reminder Mutta olkoon tämä kruunu muistutuksena siitä, who you are keitä te olette and whose you are. ja kenen te olette. You are His. Olette hänen.
Amen. Amen.